Luin jostakin sellaisen määritelmän, että ilman muistia ei olisi identiteettiä tai elämän historiaa. Se on aika iso kommentti. Kirjailija Kari Hotakainen, oletko sinä samaa mieltä? No vain osittain, koska muistihan on niin kuin epäluotettava kaveri, vaikka onkin joskus hyvä ystävä. Eli mun oma muisti on hyvin valikoiva, niin kuin varmaan kaikilla, mutta se, mikä tässä ammatissa on vähän semmoinen niin kuin kiusallinen piirre, että sanotaan, että prosaistin, varsinkin romaanikirjailijan muisti pitäisi olla niin kuin todella hyvä, ja varsinkin asioissa, jotka ovat jo tapahtuneet, niin kuin muistissa on yleensä kysymys, niin se on mun kohdalla kyllä niin kuin hyvin hatara. Ja kun en kirjoita oikeastaan mistään muusta kuin nykyajasta, niin sillä ei sitten tietenkään ole niin suurta merkitystä, mutta joka tapauksessa niin kuin kaikki se, mikä liittyy niin kuin omiin muistikuviin, niin ne on aika lailla niin kuin subjektiivisesti tärähtäneitä aina. Et se on aina niin kuin näkökulmaa, omaa näkökulmaa ja sitten oikeastaan samasta tapahtumasarjasta on niin kuin niin monta näkemystä kuin on ihmistäkin. Että kyllä mä oon ajatellut niin asian, että jos ollaan vaikkapa isossa huoneessa viiden ihmisen kanssa ja siinä tapahtuu jotakin, niin meillä viidellä ihmisellä on aivan eri käsitys siitä, mitä siinä äsken tapahtui. Eli hyvin, hyvin semmoinen ristiriitainen suhde mulla muistiin on. Jos ajatellaan tätä, että se liitetään identiteettiin, että mitä ihminen muistaa, niin sellainen hän ikään kuin on, mutta näin ollen ihminenhän sitten siinä tapauksessa ei ole sellainen kuin oikeasti on, koska ne ovat, niin kuin tiedetään, hataraa on muisteluja ja ne Joo. muistikuvat, eli se identiteetti voikin olla ihan tai on ihan toisenlainen. Joo, identiteetti on oikeastaan, tai siis se koko oman itsen olemus koostuu myös muiden ihmisten kokemuksista sinusta ja minusta, että se on semmoinen palapeli. Ja sen takia niin kuin oman itsen tarkkailu ja siitä kirjoittaminen on jokseenkin hankalaa puuhaa. Eli sen takia muistelmat ja tämän tyyppiset kirjalliset tuotokset on aina tietenkin fiktiota, osittain hataraa mielikuvaa ja monesti vielä ikävissä tapauksissa oman itsensä nostamista. Esimerkiksi tämä muodikas autofiktio, mistä puhutaan, niin se on niin kuin fiktiota siinä missä muukin. Että jopa niin kuin, kun siinä on se auto-sana siinä, niin melkein kutsun sitä mopofiktioksi. Että se on sillai vähän niin kuin suurellinen sana se auto siinä, että vielä pienempää kulkuneuvoa ehdottaisin. Löysin itse asiassa uusimmasta kirjasta, vaikka se ei ole meillä nyt tässä se pääasia ollenkaan, niin siellä oli tämmöinen lause, kun kotiseutu on tunnelma, jolloin johdin sitten tietysti miettimään sitä, että onko se sama asia oikeastaan, että se tunnelma on se muisto. Että se joo, se on mun väite kyllä ja no tossa mä en ihan tarkkaan muista missä yhteydessä tuo kirjassa se oli, mutta joka tapauksessa liittyen vaikka omaan menneisyyteen, eli ajatellaan niin, että on pienellä paikkakunnalla syntynyt niin kuin minä, tai siis ei syntynyt vaan kasvanut siellä ja näin, niin sitten siitä semmoinen niin kuin, jos mä rupesin kirjoittamaan siitä kotiseudusta, niin yleisillä käsitteillä, että se on semmoinen ja tämmöinen ja väittäisin jotakin, niin lopputulema on se, että mä tiedän siitä tunnelmasta ainoastaan jotakin henkilökohtaista, joka ei välttämättä ole millään tavalla yleisesti totta. Mm. Että muistan niin kuin asioita metsästä tai hiekkatiestä tai karjalanpaistin tuoksusta, mutta ne on niin kuin minun mielikuvaa siitä koko seudusta, eikä niinkään mitään yleispätevää totuutta. Sillä ei voi määritellä sitä muistia, että näin se asia tapahtui, koska oikeastaan ei ole ikään kuin mitään tapahtumaa, vaan on se tunnelma, on se joku, ja se on kanssa kokonaisuus ylipäänsä, että sekään ei ole niin kuin yksi vaan. Joo,
se on kokonaisuus ja sähän synnyt paitsi jollekin seudulle, sä synnyt perheeseen. Ja se voi olla, että se perheeseen syntyminen on merkittävämpi tapahtuma kuin se itse seutu. Silloin kun olet lapsi, etkä niin kuin, olet pieni ihminen, etkä osaa mitenkään suhteuttaa sitä omaa olemista mihinkään maakunnalliseen totuuteen, niin se on hankala homma, tai hyvin ristiriitainen homma toi muisti. Ja koko toi taaksepäin katsominen on aika vaivalloista puuhaa, tai ainakin silloin, jos siitä yrittää tehdä jotakin yleispätevää. Onko sitten jotain sellaista, mikä ihan, tai mitä pitäisi muistaa, mitä ei saisi unohtaa? Ehkä niin kuin se, että ei luota niin kuin 100-prosenttisesti aina siihen omaan, niin semmoisen tunteeseen ja tunnelmaan voi, siihen on pakkokin luottaa, mutta muuten niin pitää jotenkin niin kuin ajatella sitä kuitenkin vähän epäluotettavuuden kautta. Ja sehän on aika kivuliasta sillä, että monesti se oma totuus on niin kuin se jollain tavalla soihtu, mitä ne haluaa nostaa ilmaan, mutta kyllä siellä niin kuin pimeydessä muitakin kohdevalaisimia on kuin se oma. Eli pitää olla aina epäileväinen itseään suhteen. Ei voi luottaa itseensä. Joo. Ja sitten tosiaan niin kun, tää on hyvin tärkeää muistaa tässä yhteydessä se, että jos muistista puhutaan, niin sitten melkein yhtä tärkeää on unohdus. Että sehän on meille niin kun hyvin armollinen ominaisuus, että me pystytään myös unohtamaan asioita. Ei kaikkea tarvitse muistaa ja sitten ehkä se taakka vähän keveneekin ja ehkä ohenee sillä unohduksella. Jos ajatellaan sit sitä kirjailijan näkökulmasta, niin kuin tuossa totesitkin alussa, että omat teoksesi sijoittuvat tähän nykyaikaan sillä tavalla aika tiiviistikin. Pieniä hyppäyksiä sitten siellä muistojen muodossa on tietysti kirjoissa sitten taaksekin päin. Mutta mitä kirjailija tekee, kun on joku tunnelma tai tunne omasta elämästä, jonka haluaa sinne kirjaan, joka tulee. Millä tavalla se tulee? No se pitäisi tulla niin kuin, vähän niin kuin pannaan jotakin pataruokia niin kuin uuniin moneksi tunniksi. Siellä se oma juttu täytyisi saostua sinne jollain tavalla yleiseksi niin, että se kertoisi lukijalle jotakin maailmasta, eikä vain siitä, mitä Kari Hautakainen on kokenut. Että se pitäisi saostua niin kuin sinne niin kuin tekstiin. Se onkin hankala juttu sillä, että monesti kun alkaa kirjoittaa, niin tekisi mieli niin kuin käyttää huutomerkkejä ja raivota ja huutaa joku asia. Mutta se romaanissa yleensä ei toimi, vaan se menee jonkun mankelin läpi niin kuin se oma tunne. Ja parhaimmillaan se jalostuu sellaiseksi, että kirjoittaessaan jostain henkilöstä. Muun muassa kirjoitin joskus ihmisen osakirjassa niin kuin 80-vuotiaasta lankakauppiaasta naisesta, vanhasta naisesta, niin siellä on hyvin, hyvin paljon asioita, jotka on niin kuin minun omia asioitani, mutta ei niitä kannata enää eritellä, eikä lukijan tarvitse miettiä sitä, että voi, että tuossahan on selvästi Kari Hotakainen. Et sillä se menee, että ne tumppautuu sitten sinne ja jauhautuu ne omat jutut sinne niin kuin henkilöhahmoihin. Uppoutuu ikään kuin sinne. Ja ne on oikeastaan, sitten kun parhaimmillaan ne on tunnistamattomia, että itsekään ei tajua, että ahaa, tuon henkilön toi aggressio niin liittyy siihen ja siihen tapahtumaan, jonka minä koin 9-vuotiaana. Hmm. Ja mä muistan 9-vuotiaana muutamia asioita, jotka on sitten niin kuin jollain tavalla niin kuin jalostunut tai tumppautunut johonkin hahmoon, joka ei ole 9-vuotias, vaan 80-vuotias. Taas päästään siihen, että jotenkin, että jos ajatellaan sitä identiteettiä, niin samassa ihmisessä on. Sieltä löytyy ainekset sekä sinne 9-8-vuotiaan kuin 80-vuotiaan, jos niin kuin mietitään näiden muistojen kautta. Joo, kyllä se niin kuin meidän ikä on, niin kuin mitä sitten kun tulee ikää enemmän, niin se muuttuu semmoisesta niin kuin ikähaitarista puhutaan, niin siinähän on monia ääniä, on kimeitä ääniä ja passoääniä ja muuta. Se on semmoinen niin kuin voilepatakku, missä on niin valtavasti aineksia, että ei enää tajua, että mikä liittyy mihinkin. Meissähän on kaikki iät samaan aikaan.
Ja olisi, on niin kuin syytäkin olla, jos aikoo kuvata maailmaa laajasti, niin täytyy niin kuin kaivaa itsestään joitakin asioita ja tehdä havaintoja omasta käytöksestään, että mihin tämä liittyy, mistä tämä kumpuaa, miksi käyttäydyn näin lapsellisesti, vaikka olen 63, että se on jännää puuhaa. Nykymaailmassa meillä on kaikki pelit ja vehkeet käytettävissä. Voimme dokumentoida, laittaa kaiken talteen. Voidaan ottaa kuvaa, ääntä, videota, ihan liikkuvaa kuvaa ja sitten tätä stillikuvaa. Et ikään kuin meillä on ne dokumentointivälineet. Et se sanontakin on nykyään, että sitä ei ole tapahtunut, jos ei sulla ole jotain todistusaineistoa, eli esimerkiksi kuvaa jossakin vaikka sosiaalisessa mediassa. Mitä mieltä sinä olet tästä? Tiedän, että sosiaalinen media ei ole sinun sanotaanko ykkös tämmöisiä alustoja. Niin, no joo, mä en ole siellä mukana, mutta ymmärrän ihan hyvin sen sosiaalisen median kiehtovan maailman. Mutta mitä tulee niin kuin kuviin, niin yhtä vähän mä luotan kuviin kuin luotan sanaankaan. Siis suoraan, että jos sanotaan, että tämä kuva sinusta tai meidän perheestä tai muuta on pääsiäiseltä silloin ja silloin, mistä tämä kertoo? No, tässä näkyy näitä pääsiäisen vieton asioita, mutta ei tässä näy sitä tunnelmaa, mikä silloin oli. Mm. Eli sekin on epäluotettava, vaikkakin tarkka ja nopea, että kännykällä voi ottaa kuvia kirjamessuilta tai mistä tahansa. Mutta en mä niin kuin usko niihinkään. Siis suoraan, että joo, tämä on nyt tämän asian totuus, koska minulla on tuo ilme. Se on ihan sama vähän kuin toi. Joskus 50-vuotiaana olin lääkärin tarkastuksessa ja siellä mitattiin pulssi. Anteeksi, verenpaineet, niin mikä se on se mittari? No verenpaineet, joo, verenpaineet mitattiin. Ja ne oli vähän niin kuin hunningolla ja sitten se lääkäri niin kuin teki siitä johtopäätöksiä. Mä täällä tein johtopäätöksiä silloin, kun mittaustilanne on epäreilu potilaalle. Eli voidaanko tehdä niin, että tulen mittaukseen huomenna rauhallisin mielin? Koska silloin mulla oli niin kuin hirvittävä stressi, työtressi päällä, niin se ei ollut luotettava. Se oli sen hetkisesti vain luotettava, mutta seuraavana päivänä se oli aivan rauhallinen. Se kaikki äänet oli rauhallisia ja sydän kunnossa. Eli niin kuin voidaan mitata ja näyttää kuvia ja muuta, mutta kaikki on niin kuin jollain tavalla inhimillisesti pikkasen epäluotettavaa. Ihminen on myöskin sellainen, jos puhutaan noista muistoista, niin kun on aukkoja kerta kaikkiaan, eihän sitä todellakaan ei muista, eikä kaikkea tarvitsekaan muistaa, mutta ihminenhän tuppaa vähän täyttämään myöskin ja värittämään. Et sekin tekee meistä aika epäluotettavia muistelijoita, jos näin voi sanoa. Joo, nimenomaan tämä on tärkeä havainto, että me teemme sitä omaa historiaa. Mehän on niin kuin sellainen sanontakin, että kirjoitin itselleni paremman lapsuuden. Jos esimerkiksi kuvitellaan semmoinen niin kuin hullu tilanne, jota ei tule tapahtumaan, että mä kirjoittaisin muistelmat, niin sehän on epäluotettavinta kamaa heti lähtötilanteessa, koska mä tekisin jotakin oman itseni kautta, en kenties näkisi millään tavalla itseäni ulkopuolelta, niin mä tekisin itselleni toisenlaisen elämän kuin mulla on ollut. Ja sitten taas toisaalta, mikä se mun elämä niin kuin on ollut, niin se on niin kuin näin kirjailijan kannalta, niin se on yhdentekevää. Että mua ei niin kuin kiinnosta siis tippaakaan se pohtia sitä, että millainen elämä mulla on ja millaisen elämän haluaisin näyttää muille. Että se kiinnostaa vaan, että mikä on tämänhetkinen suhde maailmaan ja läheisiin. Ja se on aina niin kuin, niin, se on aina semmoinen elossa oleva asia ja sykkivä asia. Mutta sitten kun sitä rupeaa kirjoittamaan, se jähmettyy paikalleen ja se on sitten siinä. Ja siitä voidaan tehdä sitten johtopäätöksiä, että ai, Kari olikin tuommoinen hyvin avoin ja demokraattinen ihminen, mutta ei se kyllä läheisten mielestä ihan tarkkaan ottaen ollut. Voimme ehkä tähän loppuun todeta sen, mitä tuossa jossakin kohtaa sanoitkin, että unohdus on armelias ja sitä unohdusta ei pidä unohtaa, kun puhutaan muistista, muistamisesta tai muistoista. Joo, muisti ja unohdus on niin kuin, ne on niin kuin sisarukset. Ne on niin kuin siamelaiset kaksoset. Siinä on niin kuin ihan, ne kävelee käsi kädessä elämän valtateillä.
se on ihan selvä juttu, että niitä molemmat tarvitsee toisiaan.